TV-uutisista, hyvää iltaa. Ympäri maailmaa levinnyt sikainfluenssa saattaa osoittautua pelättyä vaarattomammaksi. Kuolonuhrien määrä taudin syntysijoilla Meksikossa on alun perin arveltua pienempi. Lisäksi sikainfluenssan uskotaan esiintyvän useimmiten lievässä muodossaan. Israel on pommittanut toisena päivänä peräkkäin Gazan kaistaleen ja Egyptin välisiä salakuljetustunneleita. Sitten kotimaahan. SAK:n puheenjohtajaehdokkaiden mukaan uusia työehtosopimuksia ei synny nollalinjalla ilman palkankorotuksia. Puheenjohtajaehdokkaista Lauri Lyly kannattaa SAK:n, STTK:n ja Akavan yhdistämistä. Petri Vanhala vastustaa. Näyttelijä Tauno Söder on kuollut. Hän oli 82-vuotias. Lämmin sää on saanut aloittamaan grillikauden. Grillien koko on jatkuvasti kasvanut ja niistä on tullut jo pihakeittiöitä. Heikosta taloustilanteesta huolimatta kauppiaat uskovat, että grillejä myydään tänä vuonna enemmän kuin vuosi sitten. Lämmin ja aurinkoinen sää on pikkuhiljaa ohi. Anne Boriström. Ja nyt ovat vuorossa päivän uutiset viittomakielellä. Ja me siirrymme urheiluun. Suomi jatkaa ilman tappioita jääkiekossa. Täpärästi, sillä Slovakia kaatui eilen vasta jatkoajalla ja tänään pelit jatkuvat Valko-Venäjää vastaan.